No niin, teillä on ollut Nordforsin tuotteet käytössä tässä koko kauden ja hommahan lähti siitä liikkeelle, että käytiin teille ravinto- ja nesteytysluento pitämässä. Miltä se niin kuin tuntui silloin se luento? Saitko uutta tietoa? Oliko siitä apua? Sain uutta tietoa. Tuohan on tullut kokeiltua aika monia erilaisia juomia ja patukoita, mutta ehkä teillä osui silmään se, että tiedetään mistä ne on tullut ja kuinka paljon siinä on siis ihan luonnonomia juttuja. Ja plus sitten tietenkin ne tilastot, mitkä teillä oli, kun te olette testannut niitä, niin kyllähän se herättää aikamoisen mielenkiinnon, jos ne pitää paikkaansa. Miltäs muuten on niinku tuotteet tuntunut tässä kauden aikana? On paljon puhuttu, että pelitahti on erittäin kova ja kuormitus on kova. Oletko huomannut sillä, että kuitenkin pystyy palautumaan? Mä sanoisin, että suurin, mitä mä oon huomannut, että ehkä tietenkin se palautus, joka tulee juotua heti, mutta siihen tietenkin syödään saman tien, mutta se, mikäs pelin aikana oleva juoma. Joo, ekstriimiä ilmeisesti niin, otte eli alkanut. Siitä varsinkin silloin, kun oli todella kuumat kelit, niin sitä kun veti pelin aikana, niin oikeasti ei meinannut krampata, ei tullut semmoisia tunteen piirteitäkään, mitä on tullut välillä, kun on todella kuuma. Niin mä sanoisin, että siihen mä kyllä luotan 100% tällä hetkellä. Miltä se maku tuntuu, että siinähän on no sanotaan, että maku on semmoinen, että siihen totuttelee kyllä, että ei se pahimmasta päästä, mutta en mä nyt sano sitä, että ihan huvin vuoksi sitä rupeaa juomaan. Että no, ei se jano juomaa ole. Ei ole, että aika suolastahan se on, mutta ei se nyt niin pahakaan, että ei olisi mitään ongelmaa. Miten muuten tuolla vireystila itsellä on säilynyt tässä näin kiivaan pelitahdin lomassa ja näin? No, silloin kun oli vähän enemmän pelejä, niin olihan se paikkapaikoa vähän vaikeita, mutta ihan hyvin tässä on tullut perässä. Että pieniä kolhuja, mutta niistä on selvitty eteenpäin. Kiitos ei tästä ja tsemiä loppukautta. Kiitos. Kauden aikana teillä on ollut tuossa Nordforsin tuotteita käytössä, palautumistuotteita ja sitten nesteytystuotteita tankkaamiseen. Miltäs ne on tuntunut sun mielestä? No hyvältähän ne on tuntunut, varsinkin kun ottaa huomioon tämän tiiviin pelitahdin, mistä on ollut myös paljon puhetta, niin kyllähän se on ollut niinku enemmän kuin tärkeää, että on pystytty palautumaan kunnolla ja myös taas sitten tämä tankkauspuoli on pystytty hoitaa kunnolla, että kaikki krampit ja muut tämmöiset niin on kyllä jäänyt unholaan. Joo. Niin, tuosta pelitahdista puhutaan. Kuinka rankalta se on tuntunut pelaajalta tämän kauden aikana? No, turha sitten on kiistää, että kyllähän se niinku rankka on ollut, että varsinkin kun tässä on meidänkin rinkiä, niin loukkaantumiset syönyt ja muutenkaan se nyt ei niin kauhean iso ollut, niin kyllä siinä on tietyille pelaajille varsinkin nyt tullut aika kova kuormitus. No, huomioitte sitten tätä, onko teillä lisääntynyt niin kuin lihashuolto, venyttelyt, tämmöiset, nämä just ravinto- ja nestepuoli on ilmeisesti kiinnitetty enemmän huomiota? No joo, nyt ennen kaikkea just tämä niin kuin palautuminen ja tankkaaminen, että siihen on kiinnitetty huomiota ja nyt meillä on kunnon välineet ja aineet siihen niin sanotusti, että on pystytty keskittyä siihen ja totta kai, että pelitahti on ollut tiivis, niin se niin sanottu tällainen, varsinkin tuossa keväällä, niin se sellainen treenaaminen on jäänyt kyllä vähin, että se oli sitä kehonhuoltoa ja palautumista ja taas valmistautumista jo seuraavaa peliä. Sulla on itsellä käytössä, puhut, että krampit on poistunut, ilmeisesti ekstriimiä käytät sitten. Kyllä joo, että se on toiminut ainakin mun kohdalla erinomaisesti. Onko ihan treeneissäkin muutakin kuin vettä pullossa? No ei kyllä, periaatteessa niin kuin treeneissä on ihan vettä pullossa, mutta totta kai ennen treeniä ja treenin jälkeen sitten taas käytetään niitä Nordforsen tuotteita. No, kiva kuulla, että teilläkin toimii. Tsemiä hei loppukautta. Hyvä, kiitos.